stopataan ihan hetkeksi tähän. Me todennäköisesti päätetään kävely kyllä tuon pahvitehtaan toiselle puolelle, jolloin ehkä sitten siitä muutama sana enemmän, mutta pari sanaa tästä tehtaasta, Jouko. No, en puhu tästä tehtaasta, mutta tästä paikasta. Eli nythän tämä teollisuus, tämä keskeinen tulo tähän Santalahteen, keskeinen syy oli se, että tietysti voisi olla muuallakin, mutta tässä pieni pätkä. Eli Tammerkosken varret oli Venäjän tsaari antanut isojen tehtaiden käyttöön ehkä 5 maanomistajataholle siinä. Ja siellä ei ollut muilla sitten osuutta. Sitten kun höyryvoima tuli, ei tarvittu enää vesivoimaa, riitti vaan, että on vettä saatavilla. Niin silloin sitten teollisuus huomasikin, että halvattu, tossahan on kaupungin rajan takana semmoinen alue, missä ei kaupungin tämmöisen kaupungissa meinaan lainsäädäntö koski aika paljon rakentamista, niin se ei kaupungin rajan ulkopuolella koskenut ja tänne pystyi vapaasti sitten sijoittumaan ja sai halvat tontit. Ja sillä lailla tänne syntyi teollisuutta sen höyryvoiman keksimisen jälkeen, eli 1840-luvun jälkeen. Ja se oli se syy, millä tänne rupesi toimintaa tulemaan. Oli tietysti toi Pispalan valtatien kohta ja Tipotie, joka sitten syötti tänne sitä henkilöliikennettä. Mutta sitten mä tiedän, toi Morten sanoi erikoisen vuosiluvun, kun mulla on semmoinen kuva, että rautatie tuli tuonne 1893 tähän näin. Mutta tämä nyt on sen takia olennainen, tässä nähdään, kun kuljetaan tätä kohtaa radan vartta, niin kaikkiin näihin teollisuusrakennuksiin, muun muassa tähän pahvitehtaaseen, syötettiin täältä raaka-ainetta ja valmis tuote vietiin pois rautatietä pitkin. Eli tämä on sen takia merkittävä havainto katsoa tätä asiaa. Eli tästä on kulkenut pistoraiteita. No niin, tässä nyt sitten ollaan itse asian äärellä. Juna. Semmoinen vielä kysymys herroille, että Tipotie, joka siis johti tuonne puutyöuralle, niin onko se mennyt tästä kohtaa vai mistä kohtaa se on mennyt, koska se tuli radan yli jossain kohtaa ja niin päin pois? No siinä kartassa, mikä tuolla on, niin siinä se näkyy, mutta se Tipotiehän meni tuolla, joo, se menee tuolla alhaalla tuon pahvitehtaan tuolla puolella, mutta se tuli tuosta Rollikkahallin kohdalta alas se tuli radan yli, eli ton pikkutehtaan tuolta itäpuolelta. Siellä näkyy vielä sen uraa kyllä. Oliko se nimi silloin jo Tipotie? Kyllä se on Tipotie ollut aina. Tässä Näsijärven pahvitehtaan kohdalla se Sakari Patias muisteli, tänään juteltiin hänen kanssaan myöskin tästä, että Tipotie kulki tehdasrakennusten välistä tässä alhaalla. Okei, selvä. Oliko Jouko jotain vielä? No, sanotaan siitä nimistöstä nyt sen verran, että tämä Tipotie on tuossa 800-luvun loppupuolen kaupungin kartoissa näkyy ja oli aika hauskoja muitakin nimeä, eli Rollikkahallin kohdalla Pirkan katu tekee pienen mutkan ja se näyttää niin kuin kartassa lumpiolta ja se oli kaavakartassa oli kirjoitettu siihen, että sen kohdan nimi oli Lumpio. Eli siellä oli tämmöinen Tipotie ja Lumpio hyvin lähekkäin. Oliko tämä Tipotie pitkä muuten? Tämä oli hirveän pitkä tie sinne. No en tiedä miten sen nimenä varsinaisesti on ollut pitkä, mutta ilmeisesti se on siis yhtenäisenä se näkyy tuossa kartassa, eli se olisi tuosta Rollikkahallin alapuolelta tullut tänne Santalahteen, kulkenut tuon alueen keskellä ja noussut siinä puutyöuran kohdalla sitten ylös ja sieltä Pispalan valtatielle.